niin, täällä nyt sitten äsken syötiin ruoka-annokset. Elikkä tuo niinku, mä nyt en tätä tiskiä vittu kuvat, mutta tuli tommonen, missä sai niinku itse sanoa, kuinka paljon otti ja tota. Mulla taisi olla, että mitäs mä nyt otin itse. Mä otin 3 lihapullaa ja sit 2 kaalikäärulettiä ja sitten yhden semmosen mustan makkara. Se oli oikeastaan yllätys, että täällä myytiin mustaa makkaraa. Tuli varmaan vierailevallekin tähdelle yllätyksen. Ei olisi usko, että Porissa myydään mustaa makkaraa, mutta näin se nyt sitten vaan on. Kyllä mä... Hyviä lihaa. Niin joo. Syötiin niin paljon, että jääkö sitä vielä edes noustakaan tästä. Mitenhän sillä ruoka-annoksen nyt antaa arvosanoksi? Se vaatko eviti aina tästä 5/5. Se on nyt pakko antaa, ei voi mitään. Maanon kanssa, niin kun sanoinkin tolle myyjälle, että se on ihan täydellinen. Ja sit se varsinkin, kun mä en nyt ekaa kertaa mä toi mustaa makkaraa, niin se oli oikeastaan positiivinen yllätys, että se oli noinkin hyvä se musta makkara. Että vähän niinku semmoista, mitäs se nyt voisi sanoa, mitä se nyt maistun. Joonan ensikosketus musta makkaran kanssa. Onneksi miten on. Siitä nyt voisi sanoa? Se oli vähän semmonen... En tiedä, viittisikö sanoa. Viljainen maku, semmonen ihan rapea, semmonen hyvä maku. Vähän erilaista kuin tavallinen makkara, se oli ihan hyvä oikeastaan. Eikö siellä jotain pähkiin ollut sisällä vai mitä? Kohtalan poika kohtasi lielainen makkara. Porissa. Niin. Niin siis toi nyt tossa höpöttää jotain tosta, kun mä asun siellä Pohtolassa, siellä Tampereella. En tiedä mitä toi höpöttää tossa nyt sitten. Ei välitetä siitä. Sen välikommenteista. No joo. Täällä ollaan Porin kauppahallissa. Täältäkin tosiaan kauppahalli löytyy. Tää on mielestä... No nyt tällä hetkellä täällä ihmisiä on hirveästi, että sillä nyt tää on aika rauhallinen paikka. Tää muutenkin on vähän tämmönen... viihtyisämpi paikka tämmönen... Toi Tampereen kauppahalli mun mielestä ainakin. Tämmönen vähän pienempikin paikka. Vai mitäs sä antaisit? Onko tää sun mielestä isompi, tai siis isompi kuin siis viihtyisempi kuin toi Tampereen kauppahalli? Tässä nyt on vaan se ongelma, kun täällä on vähän hiljasta, niin se ei nyt... Ehkä siinä nyt mielessä aika. Voi olla jopa mukavampi, että tää on vähän hiljaisempi ja vähän pienempi. Toki täälläkin ruuhka-aikoina sitten on enemmän. Mutta me sammuttiin hyvään aikaan täällä. Mutta niin kuin näkyy, ne ei täällä paljon ihmisiä näy olevan kyllä. Jotain satunnaisia ihmisiä kulkee väliin. Mutta hirveästi. Mutta niin kuin... Saako tavataan kysyä, niin saako lähettää terveisiä? No joo, mä en tiedä sitten katsoa, onko se kyseinen henkilö tätä. Terveisiä kotijoukoille. No joo, se nyt vähän on, että... Siis kelle kotijoukoille? No niin, nyt voit sulkeasta. Mutta joo, me tästä varmaan sitten vähän vielä kierrellään tuossa kaupungilla, kun meillä lähtee tuossa bussi. Bussi. Mä puhun taas ihan pehmosia, antakaa mulle anteeksi tää nyt tän kerran. Siis meidän juna lähtee tuossa joskus 6 aikaan, niin silloin lähdetään täältä junalla pois. Kaupungilla vielä kierrellään vähän aikaa. Kahvilla varmaan vielä käydään. Ja sitten jos jotain kauppoja vielä sattuu löytymään, niin käydään sitten jossain sellaisessa. Kyllä tämä ihan kiva päivä mun mielestä on ollut. Kun harvoin tällä pääsee toisella paikkakunnalla käymään, niin sitten se on ihan kiva, kun sinne kerrankin pääsee. Kyllähän tämmöisiä voisi toisenkin kerran järjestää tämmöisiä oikeasti. Ja sitten ehkä voitaisiin vaikka pyörä. Se on toinen vuoro. Niin, kyllä täällä varmaan pyöriä pystyy vuokraamaan. Mutta joo, okei. Näihin, mitä nyt voisi sanoa, mihin tunnelmiin, siis näihin, no kun mä en nyt keksi sitä sanaa, siis se video olikin ruokaan liittyen, siis näihin ruokaisiin tunnelmiin täältä, kauppahallista, Porin kauppahallista, päättyy raporttiimme tähän.